Tervetuloa Unelmani askelmerkit -harjoituksen pariin. Asetu paikkaan, jossa sinua ei häiritä. Valitse päällesi mukavat ja pehmeät vaatteet. Valmistele tila itseäsi miellyttäväksi ja halutessasi ota vierellesi kuppi juotavaa. Sytytä ehkä suitsuke tai käytä eteeristä öljyä tunnelmaa vahvistamaan. Varaa vierellesi kynä ja paperia mielikuvaharjoituksen jälkeistä kirjoitusosiota varten. Voit laittaa nyt äänitteen paussille ja jatkaa, kun olet valmis. Ota sitten mukava asento. Ota omassa tahdissa 3 syvää sisään ja ulos hengitystä. Venyttele käsiä, pyöräytä hartioita ympäri ja kuljeta päätä lempeästi puolelta toiselle tuoden niskaan liikettä ja vetreyttä. Kun olet valmis, valitse unelma tai tavoite, jota haluat harjoituksessa käsitellä. Unelma voi sijoittua lähitulevaisuuteen tai pidemmänkin ajan päähän. Kuvittele seuraavaksi itsesi tilanteeseen, jossa unelmasi on käynyt toteen. Missä olet? Millainen ympärilläsi oleva tila on? Entä millaisia värejä ja muotoja huomaat ympärilläsi? Millainen on lämpötila tai säätila? Missä vuodenajassa olet? Kiinnitä seuraavaksi huomiota siihen, oletko yksin vai jonkun kanssa. Jos lähelläsi on muitakin, keitä he ovat? Kohdista seuraavaksi huomio itseesi. Millaisia ajatuksia mielessäsi liikkuu nyt, kun olet saavuttanut unelmasi? Entä millaisia tunteita tunnet? Kenties iloa, helpotusta, ylpeyttä tai jopa riemua? Tai jotakin muuta. Mitä? Vie seuraavaksi huomio kehoosi. Millainen olotila siinä on? Miten ilma virtaa kehossasi? Entä miltä lihaksesi ja kehosi kokonaisuudessaan tuntuu? Ehkä olosi on rentoutunut ja rauhallinen, kenties innostuksesta hieman kiihtynyt. Onnittele nyt itseäsi unelmasi saavuttamisesta. Olet sen ansainnut. Pohdi seuraavaksi niitä toimia, joita olet tehnyt unelmasi saavuttamiseksi. Miten aloitit matkasi kohti unelmaasi? Miksi juuri tämä unelma on tärkeä? Nyt kun olet saavuttanut unelmasi, pohdi matkaa taaksepäin. Millaisia tekoja teit unelmasi eteen päivittäin? Entä viikoittain? Entä kuukausi- tai vuositasolla? Mistä tai keneltä sait apua unelmasi toteuttamisessa? Pohdi vielä ajankäyttöäsi. Luovuitko jostakin, jotta sait aikaa unelmasi toteuttamiseen? Jos, niin mistä?
Palaa vielä hetkeen, jossa unelmasi on saavutettu. Tunne ilo ja onni, jotka tilanteeseen liittyvät. Mieti, mikä oli tärkein askel, jotta unelmasi toteutuminen oli mahdollista. Ja vielä lopuksi, nyt kun olet saavuttanut unelmasi, pohdi mitä hyvää se elämääsi tuo. Alamme olla mielikuvaharjoituksen loppupuolella ja kutsun sinut pian mielikuvistasi takaisin nykyhetkeen. Ota vielä muutama syvä hengitys omassa tahdissasi. Nenän kautta sisään ja suun kautta ulos. Lasken seuraavaksi 10 alaspäin, jonka jälkeen voit alkaa lempeästi liikutella kehoasi ja palata nykyhetkeen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja voit alkaa hitaasti liikutella sormiasi ja varpaitasi. Voit venytellä hieman ja avata rauhallisesti räpytellen silmäsi. Siirrytään seuraavaksi kirjoitusharjoitukseen. Ota viereltäsi kynä ja paperia ja kirjoita ylös. Miltä oman unelman saavuttaminen tuntui? Kirjoita myös, millaisia askelia otit kohti unelmaasi. Voit pohtia, mitä teit päivätasolla, viikkotasolla sekä kuukausi- tai vuositasolla. Kirjoita ylös, keneltä sait apua tavoitteen toteuttamisessa. Pohdi nyt nykyhetkeä ja päätä ensimmäinen askel, jonka voit ottaa kohti haluamaasi unelmaa. Viimeisenä tehtävänäsi on kirjoittaa itsellesi onnentoivotus tai kannustus. Mieti sitä rauhassa. Harjoitus on nyt päättynyt. Voit missä tahansa vaiheessa palata uudelleen tämän harjoituksen pariin suunnan selkeyttämiseksi ja inspiraation herättämiseksi. Onnea matkaan!